Joo, Vespa tässä, morjes. Ja tänään puhutaan vähän humiksista ja mun kokemuksista. En ole vähän aikaa tehnyt postauksia noihin humiksiin liittyen. Okei, mielenkiintoista. No, en tiedä liittyykö tämä tähän keissiin, mutta mä käyn vähän tarkemmin läpi. Nimittäin mä oon tässä lähipäivinä ollut telepaattisessa yhteydessä, eli lähetellyt ajatuksia tiettyyn kohteeseen. Tämä liittyy siihen, että mä katsoin yhden Suuvalkkerin dokkarin. Mä kerron siitä kohta lisää. Tai se dokkari ollut, kun siis tämmöinen luento, missä kertoo näistä avaruustyypeistä, mitä se on kohdannut. Ne on tämän näköisiä. Nämä on käsitteeksi, mä en ole nyt ihan sitä varma, että onko nämä hybridejä. Mutta nämä on todella ihmismäisiä. Niin kuin Grey ja ihmisen välimuoto tulee mieleen. Tosi persoonallisia näitä useampia. Ja mä tilasin ihan tarkoituksella tämä kirja, missä kerrotaan, miten niihin pystyy ottaa yhteyttä sitten, ja tajusin, että osasin jo tämän. Ei, aikaisemminkin tässä on hyviä kontaktikertomuksia myös, mutta se on periaatteessa se, että sun pitää rauhoittaa itsesi, valmistautuu. Sitten sä voit lähetellä ajatuksia sinne ja pyytää kontaktia ja niin edespäin. Ja tämä Sue Walker, niin se asuu tuolla vuoristolla. Mä en nyt muista, mikä se, onkohan se just se vuoristo, kun tyyliin videon 5 asteen yhteydessä on se, ei se varmaan ole se. Kuitenkin jossain vuoristolla se asuu ja se on sitä aluetta se, mä en nyt muista se alueen nimeä. No, YouTubesta löytyy myös Sue Walker, niin voitte sit hakea tarkemmin. Mutta hänellä on ollut tämmöisiä psyykkisiä juttuja, että hän on niinku käsittääkseni jo niinku nuorena kuuluu henkiä, jotain tämmöistä näin ollut yhteydessä, niin mä en ole ihan sitä varma tästä, mutta kuitenkin hän sitten muutti tänne alueelle, ja hän on nyt joku, onko yli 50 jotain, tämmöinen nainen, ja asui siellä vuoristolla, ja sieltä rupesi kuulua niin kuin ääntä, että se vuoristo niin kuin puhuu hänelle. Ja siellä oli eri tyyppejä, mitkä oli hänen, niin kuin, kuuli päässään niitä ääniä, ajatuksia tämmöisiä, oli vähän se, okei, onko nyt tulossa hulluksi vai mikä tämä homma tässä on, niin kuin. Ja sitten hän kertoi sitten yhdelle asukkaalle, joka asuu kanssa tällä vuoristolla, tämmöiselle, mun mielestä se on kanssa tässä kirjoittajana, tässä tämä White Otter, mikä on tämmöinen alkuperäisintiaani. Niin hän kertoi sitten silleen, että tämä on vähän outoa, mutta tuolla nyt tulee niinku viestejä tuolta vuorelta. Ja sitten tämä kertoo, että joo, että nämä asukkaat, jotka täällä asuu, että hän ainakin niin kuulee myös niitä viestejä, mitä tulee sitten sieltä. Ja hän sitten rupesi olemaan enemmän kontaktissa näihin tyyppeihin ja pikkuhiljaa tutustui eri henkilöihin. Tällä hänen videolla on esitelty niitä, mutta mä voin näyttää myös tästä hänen kotisivultaan. Eli tässä on näitä tyyppejä. Niillä on jokaisella on oma persona. Ja hauskoja nämä nimet. Ja osa näistä on nimi, mitä niillä on annettu sitten, koska jollain on tosi vaikeasti lausuttavissa nimet, niin saattaa olla. Saattaa sitten nämä myös tämmöisiä lempinimiosa. Ja mikäköhän se oli se, kenen hän ekaksi oli yhteydessä. Nämä on mielestäni tosi ihan kivan näköisiä. Toikin lippis päässä ja tälleen. Näillä on omat niinku vahvuudet. Ja nämä on käsittääkseni kaikki nyt asuu siellä vuoristolla. Ja siellä vuoren sisällä. Ja näiden tehtävä on sitten kerätä tietoa meidän maapallosta, eli minkälainen kulttuuri meillä on niin edespäin. Jotkut on biokemisteja, jotkut on niin kuin kulttuurin tutkijoita. Niitä kiinnostaa niin kuin eri aiheet. Jos katsotaan vaikka tästä toi Deb. Tästä ei nyt näe. Hänen videollaan on kuitenkin kerrottu tarkemmin näistä. Ja sitten näillä on myös oma kieli. Eli nämä on niin kuin telepaattisia. Nämä niin kuin puhuu siitä, että meidän kannattaisi vahventaa meidän telepaattisia kykyjä. Mä oon nyt lähtenyt sitä tekemään. Mä oon totta kai kauan. On kanavana ja muuta, mutta satunnaisesti, mutta sekä täällä oli se, onko se tossa. Tässä on, eli tämä rotu on Pinti, käsittääkseni on tämä, joo. Eli nämä on Pintiitä. Ja täällä on eri lausumia sitten. Ja Jivaha on niiden, tarkoittaa Vazaa, vähän niin kuin sanoo meillä. Ja mitä kuuluu sillä hauskalla tavalla. Ja thank you on keke. Se laustaa niinku kik. Nämä on vähän vaikeet jotkut, mutta
Eli jos haluan sanoa, että minun nimeni on, moi ole, minun nimeni on Vesa, niin täytyy sanoa teha, tele, distei, Vesa. Tik, tik. Okei. Eli näitä voi sitten tämä officialfirstcontact.com on tämä sivusto, tarkemmin noita. Mutta mennään tähän mun kokemuksiin. No täällä on myös todistoaineistoa, koska tämä on sitten, näillä on ensinnäkin oma Twitter, näillä tyypeillä, se on tämä Sandia, Sandia on tämä yksi näistä eeteistä. Ja sillä on oma Twitteri, mä en nyt saa tuota auki, mutta siellä hän kertoo viisauksia ja sitten vastaa myös ihmisten kysymyksiin siellä Twitterissä. Ja se on mielenkiintoista. Ja täällä on sitten evidenssiä, koska ihmiset on pyytänyt myös, että he haluaisivat olla kontaktissa, niin näitä on aika hurmia keissejä ollut, koska nämä on nyt aika tuonut tykkää kontaktoida ihmisiä. Niin katsotaan tästä vähän näitä evidenssejä myös sitten, eli täällä on jotkut on sitten pyytänyt, että voitteko puhua tähän elektroniseen laitteeseen, eli vähän samalla tavalla kuin toimii toi niin kuin EVP, eli voidaan henki ottaa yhteyttä sitä vaan, mutta se voi toimia myös niin kuin näissä, niin tässä on, mä en tiedä kuuluuko täällä teille. Mulla ei nyt kuulokkeet pääs. Mutta sitten tässä on videoevidenssiä, on niin kuin useampia objekteja on pyydetty näyttäytyä ja sitten on näkynyt. Ja monesti ne on pilven muotona, niin kuin se on se tapa, millä se kloukkaa se aluksen. Niin yleensä jos näkee erikoisen pilven, niin sitten tämä on pyytänyt, että sitten lähettää siinä, että moi, näen sinut, laittakaa valot päälle. Niin sitten ne yleensä vastaa siihen, ja sitten se yleensä sieltä pilvestä, noilla videoilla näkyy, voitte käydä katsoa tarkemmin sitten, niin on sitten noita objekteja. No mä oon tässä lähipäivänä sitten, mä luin tätä kirjaa jos vaiheessa, mä en oikein kauheasti jaksanut, katoin, kun mä huomasin, että tämä on niin kuin, tämä voisi olla kahdella A4:llä se ohjeistus, miten otetaan yhteyttä, mutta tässä on hyviä muita juttuja kyllä näitä kontaktikokemuksia ja kerrotaan näistä ja tämmöistä näin. Mutta olen sitten satunnaisesti välillä lähettänyt ajatuksia ja pyytänyt, että okei, voitte tulla mun kämppään, voitte tulla morottaa, tälleen näin. Ja sitten totta kai sit nämä myös kertoi siitä hyvin, että me ollaan toisillemme erikoisen näköisiä, niin se on se alkujännitys, se, että joku, tiedätkö, se on ilmestymässä sun kämppään ja sitten sä oot vähän silleen, ei, älä tulkaa. Sitten vähän, että näekö mä, kun täällä on vähän pimeätä, näekö mä, onko toi mun, tiedätkö, tuolin kulma vai mitäs täällä tapahtuu. Että ne voi niinku osittain olla materialisoitumassa, että ne voi niinku, tiedätkö tälleen, mutta tää ei ole se pointti. Pointti on se, että tossa eilen olin baarissa ja sit sieltä 12 jälkeen lähdin kävelemään himaan. Sit mä ajattelin just näitä tyyppejä. Mä ajattelin, kuin ihanina on, kuin ihanina on, ja sitten mä lähetin niinku päässäni ajatuksia, ja mulla tuli sellainen fiilis, että okei, nyt ne niinku kyselee multa, että mä niinku vastailen niille, että miten alkoholi vaikuttaa, miksi ihmiset juo jotain tämmöisiä, mä en muista tarkkaan sitä keskustelua. Se jatkui tossa yölläkin. Mutta matkalla sitten, mä pyysin myös heitä, että niinku he vois näyttää, että vois kiva niinku olla kommunikaatiossa tälleen. Ja matkalla, kun tulen, niin kävelytiellä, ensinnäkin sataa vettä on satanut sen koko matkan, kun mä oon kävellyt, tosta kävelee ehkä 10 minsaa himaa. On satanut 10 minuuttia, ja mä näytän teille kuvan, mitä mä näin siinä matkalla sitten. Tuossa ihan mun kotitalon, tässä on, tää on niinku mun, ihan kotitalon tässä kulmalla, kun tässä mä asun tässä talossa, sit tossa menee se kulma. Niin siinä lähellä sitten oli tämmönen alue, joka on aika pieni, mutta leveämpi kuin ihminen toi. On niinku ehkä, on tässä joku 2,5 metriä ehkä leveä toi alue. Täysin kuiva alue. Tuossa näkyy vähän kauempaa. Ehkä se on 2 metriä leveä tai jotain. 2,5 metriä ehkä on. Niin pyöreä alue. Kuiva alue, kuten homma. Kuiva alue. Ja yläpuolella ei ole mitään katosta. Kun mä kävelin siitä, tuossa näkyy toi ylämäki. Se menee aika pitkälle. Mä näen sieltä koko ajan sinne, niin mä en näe, että siitä olisi mitään poistunut, lähtenyt tuosta kohtaa, että siinä olisi ollut joku, mä en tiedä, mikä tuossa on voinut olla, niin kuin normaali isompi sateenvarjo, onko semmoisia niin kuin 2 kertaa levempiä sateenvarjoja,
Tuona voisi mennä mittaamaan tuon alueen. Mutta toi on niinku, on toi yli 2 metriä toi leveys. Ja jos joku olisi ollut siinä se normaali isomman sateenvarjon kanssa, mä olisin huomannut, kun mä kävelen sieltä ylhäältä alaspäin. Ja silloin kun mä otin noita kuvia, niin käytännössä olisi pitänyt just lähteä, kun toisaalta olisi pitänyt ruveta kostumaan tuon alueen. Ja se on, mulla on ainakin 2 minsaa tuolta ylhäältä kestää kävellä tuonne alas. Eli 2 minsaa aikana, kun mä kävelen, mä en näe siinä mitään, niin olisi pitänyt kostua tuo alue. Ja juuri kun mä oon pyytänyt heiltä niin kuin, mä en muista, pyysikö mä jotain merkkiä. Mä muistaakseni merkkiä, en muista tarkkaan sitä, mutta kuitenkin, että ollaan kontaktissa, mä haluan nähdä teidät tai jotain. Ja nyt tuli tommonen skouttialuksen. Nämä on vähän pienempi kuin normaali ihmiset. Että ne on niin kuin 140 senttiä vai mitä ne on sitten, niin kuin 130 senttiä, en tiedä tarkkaan, täyskasvunen. Kuitenkin siis vähän pienempi ja sitten tuommoinen skouttialus, siihen menee ehkä 1 tai 2. Ja jos niillä on vielä sitä teknologiaa, kun jollain lajeilla on käytössä, no mä en saa kertoa sitä oikein noin. Semmoista, mikä muuttaa sitä tilaa. Tila ja aika, jos pystyy muokkaamaan, niin sä voit mennä asuntoautoon ja sitten siellä on niin kuin kaupunki. Niin, eli samana päivänä, kun olin yhteydessä, tämä kirja on mulla ollut ehkä kuukauden. Mä oon niin kuin aikaisemmin muutamana päivänä pyytänyt yhteyttä ja sitten mä oon yöllä niin kuin luullut näkeväni ehkä jotain, en tiedä onko nähnyt vai enkö, joku valo on niin kuin heijastanut. Tai sille valo, joku, ihan niin kuin sinne hologrammi, joku valo olisi tuossa, tiedätkö? Ja aika mielenkiintoista. Ja en ole ainut, ketä on näihin ollut saanut kontaktiin. Täällä on paljon muitakin henkilöä on kertonut niiden kontaktista, mitä sitten on. Muun muassa yksi skeptikko, joka piti kaksi henkilöä piti semmoista jotain radioshowta, mistä tämä Suvalker oli sitten haastattelussa, ja toinen ei uskonut ollenkaan. Niin hän sitten kertoi sille, tai niin kuin he pyysivät sitä, että no niin, jos tämä, no, no niin, pyydä sitten munkin kämppään näyttäytyy tai jotain. Ja sitten oli molempien kämpässä, ja sitten on tullut kädenjälkiä, missä on 4 sormea, kun noilla on vain 4 sormea. Niin on tullut kädenjälkiä, missä on 4 sormea, ja se, aluksi, kun mä katsoin tätä mun telkkarit, mikä on tuossa vieressä, voiko mä näyttää sen teille? Niin, tossa näkyy, että joku olisi klähmässä, ja mä en muista, että mä olisin itse klähmässä. Tossa ei nyt selvää näy kyllä. En tiedä, näkyykö se teille hyvin. Siinä näkyy, että niin jotain 1, 2, 3, tai ei kauhean tarkkaan. Tuo heijastaa tuo valo. Siinä on mun mielestä niin kädenjälki. Tuossa menee 1 sormi, 2, 4. En tiedä, se on vähän tolleen. Ja tuossa on joku niin sormenjälkikin. Ja en ole muistaakseni itse klahminut, enkä muista, että tuossa olisi ollut tolleen. En mene sata varmuuteen tästä asiasta, en mene sata varmuuteen, mutta toi yhdistettynä tuohon kuivaan alueeseen, mitä mä pystyn millään tavalla niin kuin järjellä selittämään muuta kuin se, että siinä on ollut loukattu alus ja se on dematerisoitunut just siinä vaiheessa, kun mä oon tullut siihen. Eli se on ollut läpinäkyvä piilotettu alus ja sitten kun mä oon tullut siihen, niin se on dematerisoitunut. Eli se on ollut siinä niin kauan, että se selvästi pysyy se alue tyhjänä, niin, kuivana niin kauan, että mä tuun siihen. Niin tällainen. Ja sitten mä yöllä sit jatkoin keskustelua heidän kanssa tuossa, kun olin nukkumassa muuta. Ja mä kerroin tuossa muun muassa, kun tulin äsken kaupasta, niin lähetin ajatuksia, että okei, että on nyt tuo informaatio, että kun he kysyvät, että miksi te käytätte takkia. Kato, kun niillä on semmoiset ihomyötäiset puvut, mitkä pitää aina sen oikean lämpötilan ja oikean happitason kaikki niin ympäri, ne voi niin kuin missä vaan käytännössä olla. Niin, tai ainakin plejadilaisilla on, mä luulen, että näillä on sitä samaa teknologiaa. Kuitenkin näitä kiinnostaa hirveästi, että miksi meillä on, niin kuin sitten, miksi meillä on niin kuin takit. Mä sanoin, että no, kun on kylmää ja se eristää sitä kylmyyttä. Ja mä olin kertoa, että no, syksyllä on sitten ohuempi takki, koska sitten taas jos käyttäisi talvitakki, tulisi kuumempi. Ja voi käyttää kyllä, jos haluaa, että on kuumempi, mutta sen takia on se vetskari, että sitä vetskari voi avata. Vetskari on hyvä keksintä ja ne tykkäsivät siitä, että vetskari on hyvä keksintä. Ja se ei varmaan edes alun perin maapallolla keksitty. Aika moni, mikä täällä on, niin on myös muualla käytössä. Mutta se mä oon kuullut, että pyörä olisi maapallolla keksitty, että se on niinku, ja näähän todella paljon, mä en halua käyttää tästä apropoi-sanaa, vaan monet niinku eri planeetat käyttää toistensa teknologiaa. Aina kun keksitään jotain uutta hyvää, niin se tulee yleensä sen tavallaan meeminä jakoon, niin siellä on nyt pyörätkin käytössä, ja ne tykkää niinku ajaa pyörillä ja tälleen. Ja he olisivat myös kysynyt sitä, että tältä Suvalkerilta muun muassa, että
Miksi naiset, kun se oli ollut jossain missä pelissä se oli ollut? Oliko se ollut jalkapallopeli tai kuitenkin jossain stadionilla, jossain yleisurheilustadionilla tai jalkapallolla, mikä tahansa. Niin ne kysyi, että miksi nuo naiset, kaikki, niin kuin monta naista jonottaa tuonne yhteen paikkaan, mitä siellä huoneessa on? Se oli todella mielenkiintoista, että se joutui selittämään, että joo, se oli vaan vessa, että ne menee sinne tarpeilleen. Sitten ne oli heimässä, että miten ne on synkronisoinut niiden rakot niin hyvin, että ne pääsee niin kuin sinne. Tai kun meillä on jaettu miesten vessat naisten vessat, se näyttää, että vaan naiset jonottaa sinne. Ja sitten se, että miten on synkronisoinut, se on hyvä kysymys. No about, kaikki on juonut siellä samaan aikaan, ehkä siellä stadionilla syönyt samaan aikaan, ehkä. Kautta sitten ihmisillä on se, että pystyy pidättämään ehkä tunnin kaksikin jopa tarvittaessa, niin sen pystyy sitten sen vuoronsa saamaan siinä ajassa. Vaikka onkin isompi porukka ja sitten niitä vessoja on enemmän, niin se on niin kuin laskettu sillä tavalla. Nämä on tosi tämmöisiä meille tosi simppelejä juttuja, mutta sitten kun miettii itsekin tajut, että hei, se on jännä, pitää kaikki asiat niin mätsää ja niitä suunnitellaan ja mietitään just, että se niin kuin kaikille sopii nämä systeemit. Niin tällaista. Ja tässä oli yksi video, mun täytyy katsoa, että nämä äänet nyt on täällä. Koska voidaan katsoa yhdessä tämmöinen video. Mä ehkä suomennetaan tuonne Levelin kanavalle sitten, kun käsittelee siellä näitä avaruusjuttuja, mutta... No niin, mä näytän teille tämmöisen videon nyt. Tää on Suuvalkkerin tekemä video näistä pinteistä. Ei, kun tää pinti on tää yksi, se on tää yksi näistä tyypeistä, tää pinti. Vai onko se lajinimi? Se on pakko olla, kun se lukee, että niiden language on se. Joo, Tini on tää... Tsni on tää yksi henkilö, mikä kuuluu pinteihin. Kyllä, joo. Näin. Eli tää pinti on tää rotu. Niin, tässä tulee näiden viesti sitten. Katsotaan yhdessä. If you want to understand why we're here, all you have to understand first is that you live on one of the most beautiful water planets in this part of the galaxy. Nostakaa valomestari. Your oceans are legendary. Your world is blessed with an abundance you take for granted. Places where water comes out of the ground pure are sacred. And we don't understand when Earth humans want to own water. When Earth humans don't care that they throw tons and tons of garbage into their water. They don't understand. You don't understand that your oceans are the lifeblood of your world. You're poisoning that. Without pure water, you aren't going to survive this, guys. It's all about the water. For star nations, for us coming here, it's all about the water. That's it. That's the reason. Life is the thing that brings us here. Understanding your lives, helping you understand our lives. We are not so different. We really aren't so different from you. Our heads might be bigger. You might be taller. We have fewer fingers. Our skin might look funny. Your hair might look funny. Actually, we're envious of your hair. When we come here to talk to you, we come here because we want to be friends. Earth is currently a protected planet until first official contact, and then you have a choice. Earth humans as a body can, if they wish, vote to discontinue the protection of your world from other star nations. Does that mean there are no bad star nations? We cannot guarantee that any individual star nation will always be good or bad. Individuals are individuals. But if you have one bad individual from a star nation, please just do not dismiss that entire nation. You would not wish us to do that to you. We need each other right now. We need to work on your telepathy right now because you need to understand us when we talk to you. And we need to understand you when you talk to us.
It is the one common language that we encourage you to learn, because it will help speed up everything if you can hear us clearly and we can communicate. If you wish to interact with us, if you have questions for us, hop onto Twitter. Catch us if you can. If you don't catch us live, leave us a message. Leave a question. We'll see if we can get to it. Right now, we're learning about you. We like it when you want to learn about us. But Official First Contact, it's not about technology. Official First Contact is about emotions, yours and ours, and all the other Star Nations. I tell you what, everybody is scared at Official First Contact, us and you, because we don't know what you're going to do to us, and you don't know if we're going to do something to you. Everybody is trying to figure out how to get across cultural barriers for the first time ever and get past the, oh my God, they look weird, response. Understand that even if we look different, we're people. People who've come to meet you and to help you, if you let them. When we meet, a startled response is normal. Please see if you can put aside your fears and look us in the eye. See if we are really making aggressive moves towards you. Watch your body language. Feel your feelings. Listen to the thoughts in your head. You're not making them up if they don't sound like you, because many of us are trained to communicate. And when you respond, then interaction can begin. I hope that's helpful, and thank you for letting me speak. Tick, tick. Thank you. Tini. Joo, toi on kyllä paljon informaatiota ja hyvä video. Toi on, kun, meillä on niin ihana toi kielikin tolle, tosi söpöä noi. Mukavia vekkuleita kyllä. Ja tota, niin, se telepatio on se, mitä nyt teidän kannattaa työstää ja mun kannattaa työstää ja mä oon työstänyt sitä. Joskus on kanavoinut ja muuta ja välikanavoinut ja tälleen, mutta siinä on just tärkeää se, että sä opit aluksi tunnistaa suoman mielen ja vähän meditoit ehkä tällä muuta, niin kuin pystyt paremmin hallitsemaan sitä omaa mieltä, pystyt tyhjentämään sun mielen. Silloin kun sä tyhjennät sun mielen, niin sä pystyt olemaan myös vastaanottavainen. Ja sit sun pitää oppia ymmärtää, että mikä on sun oma sisäinen ääni ja mikä on ulkopuolella tuleva ääni, koska ne kuulostaa yleensä samalta. Jollain ihmisellä on silleen, että ne voi kuulla se niin kuin eri äänen painolla tai eri äänenä. Niin kuin. Mutta esimerkiksi mun ajatukset ei ole mitenkään ääniä. Mun pään sisällä ne on vaan niin kuin, ne vaan on ja ne on sitä samaa. Ja jos mä oon kontaktissa johonkin, niin sitä, se ero ei ole mitenkään huomattava. Et tota, siinä pitää olla aika tarkka, että kuuntele omia tunteita ja pystyy huomaamaan sen, koska itse puhuu, koska oma eko puhuu, koska puhuu joku ulkopuolinen, kun on näissä kontakteissa. Mutta se telepatia on mahdollista, ja kyllä sen huomaa, sitten yleensä se huomaa helposti tunnelevelillä, että sulla on niin kuin joku kontakti siinä menossa, niin tulee sellainen hyvä fiilis vaan siitä. Ja on tietysti eri tavoja sitten telepatiaa käyttää, että kanavointi on yksi tämmöinen normikanavointi, että käy ajatusten vaihtoa. Sitten on myös tämä automaattikirjoitus, millä muun muassa Rauni-Leena Luukanen Kilja on kirjoittanut kirjojaan aika lailla automaattikirjoituksella, että se on vaan kirjoittanut sen niin kuin tydydy, silloin mä tullut informaatio, tälleen. Ja sitten tota, totta kai se on itse ollut myös että osa sitä luomisprosessia siinä, että se on sitten kertonut muun muassa konferensseista, missä hän on käynyt tapaamassa muun muassa astronautteja, on ollut muun muassa näissä konferensseissa, muun muassa tämä Nopal Hellier ja Buzz Aldrin ja näitä, niin ne on kanssa käynyt UFO-konferensseja monesti kertomassa niiden kokemuksista.
Ja sitten on paljon UFO-tutkijoita ja muuta. Sitten monesti, kun mä muistan Raunilleen luennoilla, kun ihmiset oli, niin sieltä tulee niin paljon sitä informaatiota. Siellä tulee kaikki vuosiluvut, siellä tulee henkilöiden nimi, siellä tulee niitä tittelit kaikki. Että joo, täällä on armeijan niin kolmen tähden kenraali, täällä oli astronautti ja tälleen. Ja sitten mitä ne on sanonut, sä huomaat, että se palapeli on todella niin kuin pitävä. Mutta sitten sä oot, ei, onko tämä ihan bullshittia, niin kuin bullshittia. Mutta sitten kun sä menet tarkistaa, että okei, vuonna 1995, tämmöinen projekti on oikeasti ollut, tästä löytyy informaatio. Sitten sä menet katsomaan, että Paul Heller, okei, se on olemassa tämmöinen tyyppi. Okei, sitten sä huomaat, okei, Buzz Aldrin on sanonut näin, sitten on video. Tällä, että sitä informaatio on paljon, mutta se, että se palapeli, se pystyy koostamaan, jos on kiinnostunut näistä. Mutta jos se ei ole kiinnostunut, niin ei tarvitse olla kiinnostunut, sitten ei tiedä näistä. Mutta tyhjästä on turhan yhjästä. Että ne ihmiset, jotka puhuu näistä ilmiöistä yleensä silleen, että näitä ei ole olemassa, niin ei ole tutkinut näitä. Ja tyhjästä on turhan yhjästä. Aina voi totta kai esittää mielipiteitä asioista, joista ei tiedä. Mutta se ei ole mun mielestä kauhean järkevää. Mutta tällä ja kiva, että olette katsonut tässä videoita ja tälle video saa jakaa, jos haluatte jakaa ja muistakaa tykätä ja niin edespäin. Ja jään pitämään tätä kaverillista yhteyttä sitten näihin pinteihin. Nyt kun mä saan varmistettua myös sen, että se lajinimi on tämä Pinti. Ja näitä tyyppejä on sitten useampia, mihin voi olla yhteyksissä. Ja niillä on kuitenkin teknologia, että ne voi tulla ilmestymään jonnekin kämppään, jos joku haluaa niitä nähdä ja tekee tämmöisiä pieniä juttuja. Laittaa ehkä kädenjäljen johonkin tai laittaa aluksen teidän kämppään eteen, kun on sade, niin no on kyllä. Niin ainakin tosta juttuja. Todella mukava. Tuo video, mikä äsken nähtiin, niin ehkä käännän sen suomeksi ja sitten laitan siellä parempaa kuvamateriaalia ja muuta silleen, kun olen tuolle levelille tehnyt juttuja, niin mä ajattelin, että tässä voisi tehdä myös pätkän, että ottaa tuon kääntää sen suomeksi puhuva, voisi puhua se suomeksi ja laittaa paremmat kuvamatskut siihen ja semmoinen professional editti, kuten tähänkin asti olen tehnyt eri juttuja. Kerännyt eri lähteistä ja sitten tehnyt. Tuosta saisi semmoisen 5 minuutin johonkin jaksoon, niin kuin 5 minuutin setin ja sitten pari muuta, niin sitten tulee taas se 40 minsaa, 50 minsaa tunti, mitä ne jaksot on ollut. Tällä ja muistakaa nyt käydä tilaamassa Leveli 2-kanava ja eli Leveli 2-kanavalle tulee näitä mitä UFO-jaksoja sitten, missä mä sitten paljon viihdyttävämmin käyn juttuja läpi ja tarkemmin ja tälleen. Mut se on kiva väli päästä tälleen höpisee suoraan ja heittää homma purkkiin ilman mitään sen kovempia editointeja. Ja niin. 6 jaksoa tulee vielä mitä UFO ja sitten on 2 kautta purkissa, sitten mietitään, että jatkanko vai enkö. Mutta ainakin tämä toinen kausi tulee. Ja tälleen. Olette tärkeitä ja harjoitelkaa teidän telepatia. Se on samalla tavalla kuin lihas, tiiäksä. Kun sä teet jotain, niin sun lihakset kehittyy. Tai jos sä haluat oppia ranskaa, niin sun pitää niinku lukea se. Sun pitää, niinku, mitä pitää sä teet sitä, mitä pitää aikaa. Sä teet sitä, niin sitä paremmin sä harjaudut siinä. Telepatia on ihan sama juttu. Ja se on kuitenkin universaalinen kieli. Sun ei tarvitse osata sen toisen henkilön kieltä ollenkaan, niin telepatia toimii. Silloin sä näet sen kuvina, tunteina, tällä tavalla yleensä. Tai sitten se kääntyy sun päässä suomeksi. Ja tälleen. Ja sitten näillä on myös verbaalinen kieli, mitä nämä käyttää. Mutta se telepatia on se universaalinen kieli, ja nämä niin kuin suosittelee sitä, että jokainen harjoittelisi sitä. Ja mä tiedän ihan kokemuksesta sen, ja tiedän, että se menee tällä tavalla, että jokaisen on mahdollisuus kanavoida ja olla yhteydessä. Aivan jokaisen. Se ei vaadi mitään muuta kuin sä vähän suljet sun silmät ja vedät vähän happea silleen. Sitä muutamia kertoja, että vähän niin kuin mieli tyhjenee. Sitten kysyt, että mihin sä haluat ottaa? Hei, mä haluan ottaa plejadilaisia yhteydeksi. Kuuleeko joku? Sitten esittelet itse, moro, tässä on Vespa, haluaisin ottaa yhteyden teihin plejadilaisiin. Olisi mukava, jos lähetätte sieltä jotain viestiä. Sitten sieltä mä, että moi, mitä kuuluu. Ihan hyvää mä tässä teen just video. Ja sitten kun sä voit myös upottaa tuon mun kanavointia silleen, että mä voin antaa niitä puhua mun kautta. Eli ne tulee mun ajatuksia, että mä niinku tulkkaan sen itse, mä puhun sen läpi niin kuin omina ajatuksina. Sanotaan, jos sä ajattelet jotain, sä puhut sun ajatukset ulos, niin sä voit puhua niiden ajatukset ulos.
Terveiset Plejadelta. Ah, Pinti, lain olette tutustumassa. Se on muuten Sedonassa. Kyllä, kiitos. Sedonassa, kyllä. Ja täällä on tää Sandia Mountain. Onko se Sedonassa? Kai se sitten on ainakin tuommoinen viesti tulee, että ilmeisesti on jälleen vaihtanut rinkkaistulaisuutta tässä. Hei, kiitos, että katsotte videoa ja harjoitelkaa ja olla yhteyksissä. Morjes. Ja näitä on Tokentubessa enemmän sit näitä mun kokemuksia näihin liittyen, niin Tokentubessa on tää sarja, mitä mä oon tehnyt nyt varmaan sit aikaa, kun mä oon viimeksi tehnyt, mutta mä katson, missä täällä on se uusin jakso, eli tää, mä muistan, jos millä nimellä se menee, niin täytyy katsoa teille vielä tässä. 5D-logikirja, joo, ainakin 6 täällä, onko se nyt 7 vai? Mä oon tehnyt viimeksi 203 päivää sitten, eli tässä on ollut hirveästi kaikkea muuta. Miksi mä oon tehnyt sen jälkeen mukaan? Katsotaan vielä. No jos menette mun Tokentube-kanavalle, selatte sieltä videoja, niin sieltä löytyy 5D-logikirja sitten sieltä videosta. 6 jaksoa on näköjään tehnyt. Mä muistan, että mä olisin tehnyt 7:nkin, mutta en nyt löydä sitä ainakaan. No täällä on tää 2 maailmaa 5D, niin se on kanssa vähän silleen. Mut nois mä oon kertonut niistä mun kontaktikokemuksista, hybridilapsesta ja mitä kaikkea. Ja unista, missä on kohdannut myös, koska unissa on helpoin kohdata näitä tyyppejä. Ja sit mun piti sanoakin vielä tähän loppuun, että tossa viime yönä just semmoisessa niinku nukahtamisen välitilassa, että sä oot just herännyt, sit sä oot niinku nukahtamassa uudestaan. Niin sit rupes tulee hirveästi niinku viestiä. Semmosia niinku visuaaleja, semmosia tunneja, vaikea selittää. Että tulee niinku se pulssi ja näin. Ja sitten mä herätän sitä, mikä tää on, aivan. Eli mun pitää tunnistaa niitä tyhjiä tiloja, mitä ajatusten välissä on tyhjää tilaa esimerkiksi. Mä en tullut varmaan 2 sekuntia. Vähän oli pian tajutusta, mutta sitten se katkesi taas vähäksi aikaa tälleen. Niin, nämä antoi vinjiksi, että harjoitelkaa niitä, tunnistaa niitä tyhjiä välejä myös. Se oli niinku vinkki, ja se oli opetusta, mitä ne antoi mulle. Siinä oli jotain muutakin. Niissä unissa oli aika symbolisia juttuja, ja tuntui, että ne antoi jotain haasteita, vähän kokeili mulle, että onko mä positiivinen, onko mä hyvä ihminen, mä en tiedä, selvitikö mä sen haasteen vai en, käsittääkseni joo, mutta se johtuu ihan tulkinnasta, mutta tälleen, ja niin. No, en kerro sitten unesta tarkempaa, mutta joo, mukava, että katsoitte videoja, tarkkailkaa unia, harjoitelkaa telepatiaa ja pyytäkää yhteyttä, ja menkää katsoa YouTubesta toi Sue Walkerin YouTube-kanava. Siellä on enemmän informaatiota, tai sitten toi sivusto, missä puhutaan Official First Contact, siis tämä sivuston nimi on officialfirstcontact.com, tämä Sue Walkerin sivusto. Ja sitähän Bashar on muun muassa myös puhunut, joka kanavoin näitä, niin, että tämä Jael tai Essasani niin tulee olla ensimmäinen rotu, joka on yhteydessä. Ja mä en tiedä, onko tämä pinti sitten, onko tämä niinku sit niitä, onko tämä niinku Essasani tai Jael niinku alarotu tai jotain, tai miten nämä lait menee, miten se geenipooli meneekään, niitä on niin paljon niin, ja miten sitä luokittelee, mutta tämä on ilmeisesti oma lajinsa, mutta tämä näyttää niin kuin hybridiltä. Mä pitäisi katsoa, että mistä nämä sitten, mikä tämä niin kuin homma on. Että onko nämä myös, niin kuin, onko nämäkin jo Orionilta, että kun Zetareti kuljaa ihmisten hybridasu Orionilla ainakin osa niistä lajeista, niin onko nämä myös sieltä, vai onko tämä joku eri laji, mutta näissä on tosi paljon sitä ihmismäisyyttä kyllä. Että noi silmät muun muassa ei ole pelkästään mustat ja niin edespäin. Mut hei, nähdään. Tulee vielä videolla. Itse katsotte taas, no, puhutaan lopettanut varmaan 3 kertaa. Rämpläin nyt tässä. Vaikka.